Fan Tampereen aamuvieras ja Valtteri Makkonen. Ilveksen hyökkääjä Robi Järventie on nyt linjan päässä. Morjesta, Robi. Morjesta, morjesta. Miten menee? Kausi päättyi tuossa viime viikolla, niin onko edellinen päättynyt kausi Ilveksen osalta nyt taputeltu ja paketoitu? On se, että joo, kyllä se vähän ikävä lyhyen loppu, että ei meillä siinä sitten, kyllä se aika rehellinen sarja sitten oli loppujen lopuksi, mutta kyllä se siinä jäi vähän kaivelemaan, että muutaman kerran tultiin tasoihin ja sitten tosiaan vähän selkäranka katkesi siinä ja sitten heti vastaan rukatti pari kertaa, että oli pari kertaa aika lähellä, mutta oli sitten kuitenkin aika kaukana, että sillä. Mites nyt kun on saanut mietittyä hetken aikaa tätä kautta, niin minkälainen maku jäi, onko se nimenomaan päällimmäisenä pettymys, että se loppu noin lyhyen vai voiko sieltä esimerkiksi omasta tekemisestä löytää kuitenkin ihan positiivisiakin asioita? No vähän kaksijakoinen, että vähän sama kuin tuolla joukkueella, että oli hyviä ja huonoja hetkiä, että kyllä siellä on varmasti paljon positiivista, mutta sitten on myös paljon semmoista, mistä pitää oppia ja ottaa sitten matkaan mukaan niin kuin tulevaisuutta varten. Se on varmasti näin. No, sinun kohdaltasi myöskin hienoja uutisia on tällä viikolla saatu kuulla siitä, että NHL-sopimus Ottawa Senatorsin kanssa on nyt tehty. Ensinnäkin onnittelut siitä, mitkä fiilikset? Kiitos paljon ja on aika hyvät fiilikset tosiaan. Että aika pikkupäistä asti niin kuin unelmoinut siitä hetkestä ja nyt se on sitten niin kuin tapahtunut ja on semmoinen vähän niin kuin tunnustus siitä, että jotain on tehty oikein. On vielä paljon on töitä edessä, että joskus sinne pääsee, mutta on aika sanoinkuvailematon fiilis oli, kun pääsee lapun kirjoittaa. Ja tietenkin isot kiitokset kaikille, ketkä niin kuin ollut mukana tässä, että ei olisi mahdollista ilman heitä. Tuossa on aina saanut kuulla siitä, että NHL-sopimukset niin on aina joutunut vähän etsiä faksia ja muuta. Niin kuinka nykyaikaiseksi oli tehty tämä allekirjoitushomma? Joutuiko faksia etsiä vielä jostain vai oliko yksinkertaisempaa? Taisi toi äiti agenttilla jotain tulostellut tuossa, että sai itse pistää vaan nimen paperiin, että ei ollut sen ihmeellisen. Joo. No, joka tapauksessa Ottawa Senators sut varastossa tuossa viime kesänä ja varmasti se oli jo yksi semmoinen virstanpylös, nyt tämä sopimus toinen, niin minkälaisia ajatuksia sulla on ylipäätään tuosta, niin kuin sanoit aikaisemmin, niin unelma se on ollut pikkupojasta saakka, mutta kuinka niin kuin realistisena on pystynyt pitämään NHL-sopimusta, NHL-varausta ja kaikkea tätä, mitä tähän liittyy, niin ihan viime vuosina? No ehkä vähän sillä, että mitä lähempänä on ollut esimerkiksi varaustilaisuus ja toi, niin sitten sitä on vähän niin kuin miettinyt enemmän, että voisihan se varaus tulla. Ja sitten kun se tuli, niin varsinkin tuossa kauden jälkeen, nyt kun ne oli vähän sieltä soitellut, niin ajattelin, että nyt voi sitten se sopimus tulla. Että ei se ole sillä niin kuin sen enempää miettinyt, että aina mitä vähän niin kuin lähemmässä on tullut, niin sit vähän tullut niin kuin mielen päälle, että sehän voisi tapahtua. Ottava, ei mitään. Niin. Ottavahan on tosi semmoinen perinteikäs seura ja sieltä löytyy, vaikkei virallisiin originaalisiksi joukkueisiin kuulukaan, niin sieltä löytyy kyllä ihan yhtä pitkä taival, niin kuinka paljon olet tutustunut tuohon seuraan ja sen historiaan ja muuhun? Onko esimerkiksi Tuomiston Antti kertonut hyviä faktoja Ottavasta vai millä tavalla olet tutustunut? No ei ole kyllä ainakaan vielä kertonut, että olen tosiaan vain noin pelejä kattelu jonkin verran, ketä siellä pelaa ja tuommoista. Ja kyllä olen muutenkin aika paljon NRJ niin kuin pienessä asiassa seurannut, niin kyllä sitä vähän tietää, että mitä sielläkin on tapahtunut. No löytyykö sieltä jotain sellaisia suosikkipelaajia, joita odottaa vähän, että pääsisi yhdessä pelaamaan? Toki Tim Stützle esimerkiksi sellainen nuori kaveri, joka nyt on pelaa ensimmäistä kauttaan siellä ja todella huippulupaus. Ja totta kai löytyy Brady Tkachukia ja Thomas Chabota, jotka ovat semmoisia, jo voidaan sanoa, että NHL:ssä on aika tuttuja nimiä. Niin onko siellä jotain semmoisia, jotka sua erityisen paljon kiinnostaa heidän kanssaan pelata tai tavata tai muuta? No just niin kuin sanoin, niin ainakin toi Tim Stützle on seurannut aika paljon, että kyllä se vetää niin hienosti, että ei niin kuin näyttää vaan niin helpolta se tekeminen siellä, että kuinka nuori se vie on ja pystyy sillä tasolla siellä pelaamaan ja tekemään pisteitä, niin sitä on ollut kyllä hieno seura.
Niin, tuossa taisit aikaisemmin jo sanoa junnukisojen yhteydessä, että hänen kanssaan siellä vähän keskustelit tai pääsit jo juttelemaan, niin onko ollut yhteyksiä tuonne Ottava, onko siellä semmoisia tyyppejä, joita tunnet jo etukäteen, että vähän helpottaa sinne menokin? No sieltä AHL:n puolelta, mihin mä nyt olen menossa, niin tunnen tuon Thompsonin Lassin, niin se helpottaa aika paljon, että siellä on sitten toinen suomalainen. No joo, se on aika suhteellisen tuttu varmasti. Minkälaiset sulla nyt on suunnitelmat? Onko tänä keväänä jo, tuossa vähän lukasin, että olisi mahdollisesti jo lähtöistä sinne AHL:n puolelle, niin onko minkälaiset visiot tuonne Pohjois-Amerikkaan suuntaamisessa? Joo, todennäköisesti tässä loppuviikosta, niin lähden sitten sinne jatkaa vielä tätä kautta hetkeksi, että siellä on vielä vähän pelejä jäljellä, niin sinne olisi vielä tarkoitus mennä. No minkälaiset odotukset sulla on tähän loppukauteen? Siellä tosiaan pieni kaukalo edessä, mikä ainakin vähän muuttaa. Joo, ei sillä lailla vaan, että pääsisi pelaa ja näyttää sitten parasta siellä, että koettaa olla sitten parhaassa kohdassa, kun pääsee sinne. Ei ole sinänsä niin oikein odotuksia, vaan sitä, että pääsee vähän tutustumaan sinne ja näkee sitten, millaista se siellä on. Miten se muuten menee? Sulla alkaa vasta niin kuin ensi kaudesta toi tulokassopimus, niin onko siellä mitään mahdollisuuksia esimerkiksi ylhäällä päästä vielä pelaamaan, vai onko se sopimusteknisesti mahdollista? Ei, kyllä se ylhäällä pelaaminen aika kaukana tässä kohtaa on vielä, vaikka toi sopimus tulee, että on paljon töitä edessä vielä, että sinne pääsee joku päivä. No yksi semmoinen asia, mikä tässä toki kiinnostaa, niin onko viime päivinä nyt kun tämä asia on selvinnyt, niin kuinka paljon olet isäsi kanssa keskustellut siitä, että pitäisikö hänen ennätyksensä Järventien perheessä rikkoa NHL-peleissä? No ei, kyllä se tuohon melkein joka väliin on sitä muutenkin kuittailu, että sillä on yksi peli enemmän. Että ei siitä vielä mihinkään muuttunut. No, ei sen pidäkään, pitää vielä pojan käydä näyttämässä mitä osaa. Mikä sulla on? Onko sulla lyöty mitään tavoitetta siitä, että milloin sä haluat pelata Ottava organisaatiossa ylhäällä? Vai ootko kuinka vaativa ittees kohtaan tässä tavoitteiden luomisessa? En ole kyllä mitään sillain tavoitteita luonut, että kyllä sitten kun on niin kuin sen aikana on valmis siihen, niin kyllä se sitten jos on tullakseen, niin tulee siellä jossain kohtaa, mutta niin kuin sanoin, että ei ole kyllä ihan vielä sen aika, että paljon on kyllä vielä hommia edessä. No, Robi. Mä toivotan sulle todella paljon tsemppiä sinne Pohjois-Amerikkaan. Me seurataan sitten, että miten AHL:ssä pelit lähtee rullaamaan, mutta ei muuta kuin tsemppiä sinne ja hyvää turvallista matkaa Pohjois-Amerikkaan. Kiitos paljon.